Ympäristömme on täynnä silmille näkymätöntä elämää. Erilaisia mikrobeja on lähes kaikkialla. Haitallisia mikrobeja pyrimme vähentämään pinnoilta puhdistamalla niitä. Hyödylliset mikrobit, kuten probiootit, taas edesauttavat terveellisten tilojen ylläpidossa. Näin ne toimivat myös osana puhdistusaineita. Kiillon probiootteja sisältävien puhdistusaineiden avulla saavutetaan pitkäaikaista puhtautta. Probioottiset puhdistusaineet lisäävät siivouksen aikana pinnalle probiootteja, jotka jatkavat lian ja hajujen poistamista myös siivouskertojen välissä. Ne tuottavat entsyymejä, jotka pilkkovat lian pienemmiksi partikkeleiksi, jolloin probiootit pystyvät käyttämään lian paremmin ravinnokseen ja samalla lika on helpommin poistettavissa pinnoilta siivouksen yhteydessä. Probiootit lisääntyvät pinnalla syrjäyttäen samalla haitallisia mikrobeja, kuten taudin aiheuttajia. Probioottisten puhdistusaineiden avulla saavutetaan tuplavaikutus. Tuotteen likaa poistavat ainesosat vaikuttavat heti ja probiootit jäävät tekemään siivoustyötä pidemmällä aikavälillä. Kiilto Pro Universal Probio on markkinoiden ensimmäisiä ammattikäyttöön suunnattuja probioottisia puhdistusaineita, jolla on myös Joutsen-merkki. Tuote täyttää Joutsen-merkille asetetut ympäristö- ja tehokkuuskriteerit. Tuotteen sisältämät probioottiset mikrobit ovat tutkitusti turvallisia, luonnossa esiintyviä GMO-vapaita mikrobeja. Lisäksi tuote pakataan kierrätysmuovista valmistettuun litran pulloon ja kierrätysmuovia sisältävään 5 litran astiaan. Tutustu Kiillon tuotevalikoimaan ja valjasta probiootit siivoukseen.